Me joudutaan tekemään pieniä muutoksia turvakaareen, mutta näytetään ne vähän myöhemmin ja miksi me joudutaan tekemään ne. Sitten kun mä joskus rupian tuolta mun kontista, niin sitä V8-moottoria kasaan, niin siihenkin pitää laittaa. V8. V8. Full boost, no problem. Se kuulostaa kuin Bemari M-moottorista. Se huokuva, mikä sillä on se voima, kun se haluaa oikein ulos. Meinasin lyö kädet yhteen, mutta aina ei tarvi aloittaa sillä, että lyö kädet yhteen. Auto on nosturilla, niin ja hyvää huomenta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle, koska täälläkin on aamu, niin silloin se on mukava sanoa hyvää huomenta. Auto on otettu nosturille. Meillähän on semmoisia juttuja, että ensi viikonloppuna on maalautus, niin me joudutaan nyt tekemään tiettyjä juttuja, koska esimerkiksi vaikka niinku purkaan tämä auto, koska se on hankala maalata, jos ne on kaikki paikalla. Niin me puretaan, mutta myös semmoisia uusia juttuja on meille tullut, eli vihdoin meille saa meidän vaihdelaatikko. Vaihelaatikkonahan meillä on Samsonas RS90. Tää on melko lailla, mehän ollaan käytetty sekventiaalilaatikkoa tuossa vanhassakin autossa ja ollaan oltu hyvin tyytyväisiä siihen, niin tilattiin Dogboxilta sitten tämmönen samanmoinen laatikko. Tää on vähän erilainen. Tässä autossa ei ole RS90, eli tässä on se meidän semmonen perusmallin niin sekventiaali. Tää RS90 on pikkusen leviämmällä hampaalla ja sitten sillä on sisäinen öljypumppu, eli siinä on vähän semmosia eroja. Niin semmonen laatikko nyt tuli tuohon F22 ja näitä nykyään käytetään jopa enemmän, niin sen takia haluttiin tuo, että sitten jos tarvii varaosia, niin sitten niitä voi löytyä jopa nopeampaa. Autohan meillä on nosturilla. Me joudutaan tekemään pieniä muutoksia turvakaareen, mutta näytetään ne vähän myöhemmin ja miksi me joudutaan tekemään ne. Ja ruvetaan purkaa autosta osia pois. Semmonen mitä meillä on vielä tehty tähän vaihelaatikon kaikki muut kiinnikkeet ja kaikki on, mutta tähän väliin tuleva tuo vaihekepi-akseli, niin sitä ei ole vielä tehty, niin se me joudutaan vielä kanssa tekemään. Paitsi että se me voi kyllä tehdä sitten jälkeenpäin viimeisenä, koska siihen voi tehdä kilikolimaalin pitkä. Vaikka ollaan sanottu kyllä, että hirveästi ei haluta maalata kilikolilla osia. Miten se Jokke tuo sisäelektroluksi, niin hyvinkö se pelaa tähän autoimurointiin? No. Mitä te ootte kerennyt täältä nyt purkaa jo? Onko alusta purettu aika hyvin? No mä voin itse asiassa näyttää täältä. Siinä on meidän vakaajantanko eestä. Siinä on meidän vesiputket. Näitä ei maalata näitä vesiputkia. Nuo maalataan, ne menee todennäköisesti pulverimaalautukseen. Siellä on puskurirauhat, takaveitsivakaaja. Ja kaikki koitetaan nyt laittaa sillä, että kun on näitä osia, niin kun ne on kerran kasattu, niin ne nyt laitetaan, että täällä on esimerkiksi takavakaaja ja siihen tulevat osat. Ja kaikki laitetaan näihin laatikoihin, niin tulee hyvää. Koodilla Motorsport, muistakaa käyttää meidän koodia. Sillä saa Car Vertical Hausta 20% alennusta. Täällä olisi tämmönen Bemari M4 ajettu seinään. Eikä tuolla oppaan puuhun johonkin semmoseen, mikä on ollut tuon näköinen, mihin se on osunut. Mennyt pahasti läjää. Tämähän on itse asiassa tämmöisessä autossa, jos tää olisi 21 vuosimalli, niin siinä olisi samanlainen tuo moottori. Eli tämmönen S58, mutta tää on vielä vanhempi, niin tässä on S55 moottori. Ja täällä näkyykin itse asiassa kuvaa siitä, niin täällähän on kuuleri näyttäisi olevan tuossa yläpuolella moottoria. Se on jonkun verran erilainen moottori tuo vanhempi, vaikka tääkin on 2017 vuosimalli, niin siltikin siinä on ero. Eli eri moottori. Se on tullut vasta 21 vuonna tuo moottori. Muistakaa käyttää, jos haluatte hakea teidän auton historiatiedon, niin koodia Motorsport, niin sitten me hyödytään siitä ja te hyödytte 20% alennusta. Tervehdys. Terve. Viimeisiä kevennyksiä. Nämä on tarkkoja. Mutta me jouduttiin tekemään pieniä muutoksia. Kamera on vieläkin meillä rikki, niin me kuvataan puhelimella. Niin äänet ei välttämättä ole parasta, mutta koitetaan mesuta sen verran ja puhua kameralla. Tuolla on tuommoiset turvakaariputket tuonne eteen. Niitä ei ole ollut meillä aikaisemmin, koska normaalisti jos sulla on perusturvakaari, eli sulla on tuolla takana V ja katossa V, niin kuin meillä on. Ja sitten jos tässä olisi X-putket, niin tuonne eteen ei ollenkaan tarvitsisi noita putkia, mitkä menee tuonne tuliseinä. Mutta koska mä kysyin Denekiltä katsastuksesta, niin sen takia kun mulla on NASCAR-oviputket, niin silloin tätä lasketaan vähän niin kuin NASCAR-kaariksi näitä. Niin meillä pitää olla nuot, niin mä en voi nyt jälkeenpäin lisäädä nuosta tuonne. Huomattavasti hankalampi näin jälkeenpäin lisätä tuonne, mutta joka tapauksessa meidän pitää tehdä ne. En ymmärrä sitä syytä täysin, mutta onhan niitä monenlaisia muutakin. Mä en tiedä, onko ne esimerkiksi Suomessa sitten sama homma, että jos sulla on tämmöiset oviputket, niin sulla pitäisi olla tuonne eteen myös nuo putket. Että katsotaan minkälainen keissi tuosta tulee, että onko se meidän kohta toinen rattiputkikase, että kaikille pitää tehdä tuommoiset. Mutta joka tapauksessa tähän tilanteessa nyt me tehdään ne. Täällä on mulla putki valaamina, mikä pitää hitsata. Se on tosiaan väli hitsata, mutta onneksi se saa kuitenkin hitsattua sen paikalle. Ja
Niin, no tämä kevennys ei paljon auta, kun laitetaan taas muutama kilo putkia lisää tuonne, niin se meni siinä, taas paino nousee. Autoa on purettu. Tässähän oli tämmönen hieno systeemi, että silloin kun tehtiin nämä reikäsysteemit noille VRC-pukeille, niin nyt kuijutetaan nämä sitten umpeen tästä näitä toista, saadaan kitti vaan siihen päälle, jotka saadaan kestävä sitten. Kattohan meillä on maalattu, siitä ruvetaan ottaa muottia. Jonkun ajan päästä meille tulee taippari ottaa muotia siitä, että niin saadaan se sitten valmiiksi. Osat on purettu pois ja tästä lähtee osa osista lähtee pulverimaalaukseen mustaksi ja osa tulee sitten jollain värillä, se selviää myöhemmin, mutta sen verran mä voin sanoa, meillä ei tule täysin sama väritys pysyä autossa, eli se tulee jonkun verran muuttuu. Se selviää sitten, että mikä tulee muuttuu. Mutta se on hieno. Moottori on pois paikaltaan, eli tässä on meidän henkinen numero 1 ja en mä espanjaksi osaa sanoa kakkosta, mutta två. Dos. Uno, dos, tres. Ja hei niin joo, YouTube-kommentit on luettu. Hitsipullosta on taas kaasu loppu, niin noin paikka sen pitää, niin sillä pystyy hitsaamaan täysin. Eli kiitoksia niistä. Nyt me voidaan hitsata ja tosiaan eilen loppu kaasu. Mä en tiedä mihin meidän kaasu oikein katoaa. Meillä menee älytön määrä kaasua. Ehkä meillä on liikaa käytettä. No ei, olisikohan 12 litraa, mitä meillä on tällä hetkellä virtauksia käytetä. Mutta joo, joka tapauksessa semmosia hommia on. Auto on purettu suurimmaksi osaksi. Kaikki osat on laitettu semmosiin niinkö järjestykseen, että sitten kun me ruvetaan kasaan, niin se on paljon helpompaa se kasaan. Mutta nyt mä teen turvakaidet loppuun ja saadaan tämä auto sille mallille, että ensi viikonloppuna päästään maalauksille, niin mä rupean purkaan moottoria. Joko dos tai uno, jompikumpi, niin sitä ruvetaan sitten purkaan kohta. Kyllä. Hei, annapa mulle tää semmonen nakkimakaroni, mikä on vähän oikein. Ai, miksi tuo on tolleen painettu? Oli vähän ahas väliin hitsata. Miten sä oot ostanut näitä siis paketilla? Ei Mika on ostanut niitä. En mä oo niitä ostanut. Se on täyttänyt 30 vuotta, niin se sai tuommoisen. Ai, meni kenkään kiinni. No niin. Meidän kannemaito. No niin. Nyt ollaan siinä tilanteessa, että ruvetaan purkaa moottori. Onko Uno vai Dos? Onko jo päättänyt? Mä ottaisin ehkä Unosta. Tuo ja siihen on muutama syy. Me joudutaan korjaa venttiilikoppaa vähän sinne, niin meillä tulee se samalla auki. Me pystytään ruveta sitä liimaileen. Kyllä me otetaan tämä auki. Niin sitten paitsi, että se on vähemmän tavaraa kiinni. Hei, pitäisikö se liimata sillä fingeriin? Sitä mä oon sen takia ottanut. Ai jaa. Kun mä menisin, että mä olisin tuonut ihan moottoripukin vielä lisää, niin tarvitsis noita veivata monen kertaa. Mutta ei sitä saa kiinni. Kato, kun se pitää kylestä. Miksi? Laitettiinhan tuli tuota perseeseen. Niin joo, mutta kun mulla olisi yksi moottoripukki koto. Onko? On. Mulla on yksi vielä Panulla. Mulla on yksi koto. Mulla on 3 moottoripukkia. Niitä pitää olla. Sitten kun mä joskus rupian tuolta mun kontista, niin sitä V8 moottorikasaan, niin siihenkin pitää laittaa. V8. V8. 305. Pikkulohko paska. Siis semmonen älytön möykkysäinen V8 moottori, niin se tuottaa murto-osan tämän moottorin tehosta. Ja tämä painaa murto-osan siitä moottorista. Niin siis, että jos ajattelee, että kuin paska semmonen on, niin se on kyllä huono. Näin. Moottori aukesi kuin itsessään. Tässä näkee tämän, että kuinka paljon tämä moottori on käytetty, niin kuvaappa tänne. Täällä näkyy esimerkiksi, sitä on, mä luulen, että tämä moottori ei olisi käynyt käynnissä. Mutta tuossa näkyy esimerkiksi, näissä on kato uutena ollut tuommoista jotakin maalia, niin se lähtee näin pois. Mutta se ei ole siis öljyn mukana vielä kerennyt lähteä. Eli tämä on completely new engine. Niin aika makia. Ja nyt me tehdään sitä race-enkinen. Niin, sitten race car engine. Mutta nyt me joudutaan ottaa tietokone käyttöön tähän, koska mä en halua vaan ruveta No niin, mutta nyt aloitetaan tosiaan purkaa tätä ja katsotaan miten tää tapahtuu. Me saadaan kaikki ohjeet, meillä on semmonen hieno tietokonejärjestelmä. Täällä on näkyy Special Tools. Kaikki on hommattu tätä varten. Eli tuon moottorin kun sitä avataan, niin pitää olla kaikkia tämmösiä. Mitään tietoa miten nää toimii. Lääkäriolosuhteet. Ketjukiristin pois. Se mitä me ollaan otettu nyt tekee on se, että me ollaan laitettu moottori nollakohtaan. Eli meillä on täällä alakerrassa on työkalu tuolla paikallaan. Ja yläkerrassa on tässä nokkiin tulevat nuo tuommoiset. Nyt otetaan ketjunkiristin pois. Täällä on tämmöinen. Ja YouTube totta kai. Tiedätkö sä mikä on unohtunut? No. Kumihanska. Tämä ohojuri tästä
mikä on tämä, niin se otetaan irti. Näin, irtoaa. Nyt semmonen, mikä on yksi ns. Huono juttu, on se, että meillä ei ole tähän, eli jos tämä vanosyksikkö haluttaisiin purkaa, niin meidän pitäisi tämä pyöräyttää tästä auki, mutta meillä ei ole tähän sitä oikeaa työkalua, niin me joudutaan nyt kokeilemaan, että onko meidän mahdollista saada tuo pois täältä, nostettua tämä ketju täältä veksi vai ei. Mutta sehän se leviää meille myöhemmin. Mä saattaa pois jo. Eli täällä meillä on tämmöiset pultit tässä, niin nämä on meidän tää Ojurin pultti, niin se me joudutaan ottaa pois, että me saadaan tuo auki seuraava. One eternity later. Noin. Kätevät oikeat työkalut. Nyt nämä pitäisi saada johonkin järjestykseen sitten. Kumpi oli kumpan pumpu? Siis ne on noit päin nostettu. Eli kone on noin. Ykköset on täällä päässä. Yes. Näin. On se hienoko oikeat laitteet tilattu. Tämähän nyt ei hirviä niin mielenkiintoista otteella tämä homma, mutta tämä on meille mielenkiintoista. Ja nyt kun me lähdetään purkaan tätä, niin nyt me nostetaan noggaakseli vege tästä. Ja mä luulisin, että me lähdetään... Kummasta nokasta me lähdetään? Mä lähtisin pakoon nokaasta. Joo, se on helpompi. Se on helpompi. Se on niin vaikean näköinen, kun se on vähempi. Ei, se on jo irtikin tosta aika paljon. Nyt ollaan jännän äärellä sitten semmosessa asiassa, että saadaanko me tämä pois täältä. Vaiko ei. No kyllähän me saadaan. Helposti. Helppo homma. No problem. Full boost. Full boost, no problem. Näissäkin on tietty järjestys, sitten kun tätä puretaan tätä moottoria, että nostetaan niin oikeassa järjestyksessä tai lähdetään löysyttämään tämä. Että ei vaan käynyt kieroon tämä. Oiskohan tämä järkevin kuulee, että me lähdetään nyt nostamaan täältä nämä pois. Se on mun mielestä ehkä mukavampi tässä vaiheessa, kun se on pöydällä. Meidän pitäisi hakea sitten semmonen paperinpala, joka olisi vimosen päälle. Katsoppako tää öljykin on tämmönen tuore punainen. Vai onko se jähytinnestä? Näyttää tämmöiseltä punaviheriältä. Kyllä se ainakin tuntuu öljyltä. Hyvin on sekoittanut kyllä, jos on. Katsotaanpa sitten, kun kansi nousee pois. Kyllä. Oi voi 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 voi. Kansi on avattu oikeassa järjestyksessä. Kuuliko oikein kannetillisesti narsku? Se sanoo, että avaa minut ja viritä minut. Kuunteleeko se ähkäsee aina kun tuolta? Se kuulostaa kuin Pemari M-moottorista. Se huokuva, mikä sillä on se voima, kun se haluaa oikein ulos. Toivottavasti se ei halua tuosta lohkon kyleestä sen voiman tulossa. Toivon mukaan. Nyt sais ottaa nämä Boltsonit pois. Sitten prikap pitää sajan mukaan. On muuten pultilla koko ajan näkyy. Nämähän on sitten taas tämmöiset pultit, mitkä tässä on. Niin nämä vaihdetaan uusiin aina. Kaikki tähän liittyvä ja oikeastaan tässä moottorissa käytetään venyviä pultteja tosi paljon. Älä rupia säätää ja tiputtelemaan niitä mihinkään. Niin.
Ei se tuosta bollireestä mahu. Melkein öljykanavassa. No ei se nyt mahu tuosta bollireestä. No siellä on kuule vähän isompia kanavia tuolla. Niin vaihdetaan kaikki pultit uusiin. Jotenkin tuntuu oudolta, että tässä puretaan niinku käytettyä moottoria. Mutta tämä olikin tietoisuus. Ei sen takia, että sitä puretaan, vaan sen takia, että tämä vaikuttaa täysin tehdasmoottorilta. Niin, taas siis niinku tätä on tuli terä. Täällä on niinku maalia täällä sisällä, niin se ei ole lähtenyt, jos mikä menee. Noin. Sitten otetaanko nuo työkalut tuosta pois, mutta tai nostaa tähän sivuun. Mä tarkistelen, että täällä ei mene vesiputkia mihinkään. Ei mene mitään mihinkään. Kaikki vaikuttaa aika hyvältä. Nyt talttapää meisseli tuonne väliin ja väännellä se irti. Niin tässä tilanteessa. Oi. Siellä on lasisirua. Nämä siis ei ole täällä ollut moottorin käydessä, vaan No ei ne ehkä pysynyt tuon näköisenä, jos se olisi käynyt. Sitä on mennyt tuosta meidän Pako-sarjan päällä oli lasisirua. ei itse asiassa suuttimies. Niin. Korkeapainis suuttimien päällä oli lasisiru. Kyllä. Tämä näyttää oikeasti niin kuin, että tää olisi brand new engine. Ihan sairaan hyvässä kunnossa kaikki. Mahtavaa. Mahtavaa. Tehdäänpä semmonen pieni testi. Että onko tämä pintti nyt tämä paska tässä päällä vai onko se vain vähäisen. Without pesuaine, niin lähtee sekin pois. On makia. On makia. Ei oo venttilit hakannut. Katsotaanpa täällä olisi meillä kansi. Siellähän se olisi. Siellähän se on. Me tehdään tänne muutamia muutoksia tänne kanteen. Ja me vähän tätä niinkö portataan hieman tätä kantta. Ja siinä tehdään muutamia juttuja. Ja mä en tiedä mitä mä teen. Mutta mä kerronko mä kaikille sitä, että mitä tänne tehdään. Tätä muokataan, tätä palotilaa muotoillaan jonkun verran. Eli täällä on muutama juttu semmonen, että se ei ole täydellinen, niin sitä pikkusen muokataan sitten sen takia. Niin, että siitä saadaan sitten hyvä. Niin semmonen tilanne. Mutta ne on salaisuuksia. Ne on sitten salaisuuksia. Kerrotaan ehkä. Mutta joo, tosiaan tää lähtee nyt, niin mä vien tää ST Heikkilälle, niin katsotaan mitä siellä tapahtuu. Mutta on kyllä nätin näköistä kaikki täällä. Nyt me tehdään semmonen Brackleni-pesu tälle kannelle ja otetaan tässä kaikki ylimääräinen vielä pois. Sitten mä vien sen kalajoelle. Heppa. Yes.